voi. Miten kaunis onkaan pakkas aamu tää. Mä oma kotitalosta ulos astuin, ja nyt on aika mun auto käynnistää. Mä avaimet otan taskusta, katson hieno auto, en välitä siin laskusta. Sillä massi mul on, ja auto tää niin hieno mahdoton. Voi Eklar sentä! Nyt harmitus on tässä ukossa. Avain jäätyy lukossa. Pyyfaan! Minun pitäisi lähteä töihin, eli tuonne kahvilaan istumaan odottamaan optiomiljoonia, mutta enhän on soikunut lähteä. Mikähän tää olisi avuksi? Kahin. Oho! Hei! Hei! Heissä! Hei Jillä! Hei! Mikä sinulla on täällä pulma? Vielä tuli, että Espoossa on ongelmia. Ja aina kun Espoossa on ongelmia, minä tulen sydämessäni, koska se on ihan vitu harvoin. Niinkö? Minä olen tottunut semmonen juttu, mikä on kaikkeista pahin vastaukäynyt, mitä olen pitkään aikaa kohdannut. Mikä se on? Ensimmäisen lapsen kuolemako? Ei suinkaan, ei suinkaan. Ei maksa mitään, ei saa. Avaimet lukkoi jumiin ja tästä ei pääse lähtemään liikkeelle. Mitä tekisi? Nyt pisti pahaa! Mitä mä kerron? Siis sulla on ongelma, johon tarvitasin. Varmaankin joku työmies, Pekka tai Pasi. Sähän tiedät, että mä osaan olla sulle hyvin hellä. Muuta en tehdä mitään työtä, jota tehdään kädellään. Siis jos sulla on auton kanssa ongelmaa, ei muuta kuin kanta kaupunkilaisille vaan soittamaan. Niin näin se menee, laita siihen numeroita. Eiköhän tänne paikalle porhalla joku köyhä helsinkiläispoika. Heipä vaan, onko Pertin auton avaus palvelussa? Kyllä vaan. Oho, tehän olette hyvin hyväkäytöksinen noin helsinkiläismieheksi. Minä uskallan tilata teidät siis tänne, eikö niin? Kyllä. Kyllä, täällä on auto, joka tarvitsee avausta. Osoite on Espoo. No niin, kyllähän tänne löytää. Hienoa. Hakee kohtiin. Kyllä. Sanoin kahin, kun tulin sisään. Niin, kyllä. Sanotaan näin, että... Jos tuulee, niin tää on siihen hyvä puku. No niin, mutta sieltähän tuleekin. Suomalainen ihminen. Mikä tarjo. Mitä helvettiä. Ettekö te ole vielä golfaamassa? Nyt on talvi. Tuolla on hyvä jää ja siinä on reikiä. Haluatko näyttämään? Ei, minä tulin tänne töihin, mistä tehän nyt sinäkin paljon tiedät. Niin, joo, älä sanoo tuota sanaa. Mä en tekee töitä, herra. No niin, mutta... Härtä me kuulut! Älä kävele autoni jotenkin. Antakin heti helsinkiläiset. Tässä on Niklar, jos passaa. Niin minulla ei helvetinkään hajua, että mitä tommoset pitää tehdä. Tää on ihan... Onko kyseessä kenties vale? Nimittäin ei autosmerkki ole Audi. Kun hieman tästä skrapaa, alkaa pösö paljastumaan. Eikä aksettiskaan ole kovin vakuuttavaa. Siis olisiko pitänyt meikäläisen katsoa ensin? Otanko tuon halvan pelkiokin vai mun oman?
Saksan Mercedes-Benzin. Ei lopeta jo tuo leikki, sähän olet vantaalainen vitun feikki. Ota pois sää kallis tupu, siel on raksamiehen paalarin huju. Paljasta jo kaverilleskin, totuus tässä paljastui. Minä ajattelin vaan, että jos yhden päivän edes onnellinen olla saa, mut ei, valhe ei voi kantaa, mun kotipaikkani on Vantaa. Tuntuu kuin mun sydämeen ois laskeutunut talvi. Kahta en voi anteeksi antaa. Toinen on murha, toinen on Vantaa.